Karhun juoksukoulun avulla opit juoksemaan oikealla ja lennokkaalla juoksutekniikalla. Tässä osiossa käymme läpi rullaavan juoksutekniikan kokonaisuudessaan. Minä olen juoksuvalmentaja Kirsi Valasti. Tervetuloa mukaan. Käsiesi liikkeen rytmillä saat juoksuvauhtiisi nähden sopivan temmon. Oikeassa juoksutekniikassa käsien liike lähtee olkapäistä ja kyynärvarsi pysyy paikoillaan. Kyynärvarsi on 90 asteen kulmassa olkavarteen nähden ja kädet liikkuvat lähellä vartaloa. Rintakehä on auki, jolloin hengitys kulkee helposti ja lihakset saavat happea. Hartiat ovat rennot ja olkapäät pysyvät rennosti alhaalla. Kun lantion ja ylävartalon asento ovat optimaalisia, saat kehossasi ja jaloissasi olevan voiman käyttöösi mahdollisimman hyvin. Oikeassa juoksutekniikassa lantio on suorassa jalkojen päällä. Tuo siis lantiota hiukan eteenpäin, mutta älä laita selkää notkolle. Ylävartalo on aavistuksen etunojassa, mutta ei liian pystyssä tai takakenossa, eikä liiallisesti edessä. Rullaavassa juoksutekniikassa osaat hyödyntää takareiden ja pakaran voimakkaat lihakset. Anna askeleen mennä reilusti taakse ja ojenna polvi suoraksi ponnistusvaiheen lopussa. Hyödynnä ponnistuksen tuoma voima lentovaiheessa. Nosta kantapäätä lähemmäksi kohti pakaraa, siihen kuitenkaan osumatta. Hyvässä rullaavassa tekniikassa juoksuaskeleesi työntyy loppuun asti ja kantapää nousee lähemmäksi pakaralihasta. Oikeassa juoksutekniikassa polvi osoittaa suoraan menosuuntaan koko tuki- ja ponnistusvaiheen ajan. Lantio pysyy ylhäällä, eikä vartalo pääse heilumaan puolelta toiselle. Askeleen ponnistus- ja tukivaihe pidetään tiukkana ja polvi suorassa linjassa vahvoilla etureiden, pakaran ja keskivartalon lihaksilla sekä tossuilla, jotka rullaavat nopeasti kohti uutta askelta. Kun ponnistus- ja tukivaihe ovat vahvoja ja tasapainoisia, tulee juoksusta lennokasta. Juoksun taloudellisuus tulee juoksun rullaavuudesta ja vakaudesta, ei siitä, että juostaan mahdollisimman matalalla askeleella, polvea juurikaan nostamatta. Kun askeleesi ohjaa sinua suoraan eteenpäin ilman sivuttaisliikkeitä, ei tärkeää energiaa kulu hukkaan. Jaksat siis pidempään ja kovempaa helpommin. Oikeassa juoksutekniikassa jalkaterät osoittavat suoraan, mutta eivät mene toistensa yli. Jalkaterän on osoitettava suoraan eteenpäin riippumatta siitä, tuletko maahan kantapää edellä tai päkiävoittoisesti. Kun kantapää osuu alustaan, tulee askeleen rullata mahdollisimman nopeasti kantapäästä kohti päkiää, josta ponnistus tapahtuu tehokkaasti kohti lentovaihetta ja uutta askelta. Tuletpa sitten päkiä tai kantapää edellä alustaan, on ponnistuksen oltava sujuvaa ja tehokasta. Nopeaan askelkontaktiin ohjaava rullaava tossu tekee juoksusta tehokasta ja kevyempää. Juoksutekniikka ei saa pettää maaston vaativimmissakaan tilanteissa. Alamäkeä juostessasi vältä liiallista harppomista, mikä tapahtuu helposti vauhdin lisääntyessä. Vältä myös vastaavasti liiallista sipsuttamista ja jarruttamista, jotka estävät rennon ja tasapainoisen juoksun. Ylämäkijuoksussa vartalon etunoja on hiukan suurempaa kuin tasaisella juostessa. Katso myös, että rintakehäsi on auki, eikä ylävartalosi ole painuneena kasaan. Pidä ryhti hyvänä ja lantio ylhäällä.